Leppä on se perinteinen. Siitä tulee se tasalaatuinen savu. Sitten se on vuoden tai kaksi kuivunut. Sitten tehdään se leppä hakevasta. Se mun savustuksen oppi-isä Kuopiosta niin sanoi, että se pitää olla kupariruskeeta. Silloin se oikea väri. Se on se aistinvarainen, mitä ei kone pysty sanomaan. Tämähän joudun mittaamaan ja katsomaan ja maistelemaan sitä. Ja... mä heti erotan sen, että onko se oikeeta. Kokemus tekee sen, että muut voi olla mitä tahtoo, mutta meillä on aitonakki.